Hei, minun nimi on Jarkko. Tällä videolla kerron sinulle Pro-projektipankin sähköisestä kilpailutuksesta. Pro-projektipankki tukee sekä avoimen että rajoitetun menettelyn kilpailutusta. Rajoitetun menettelyn kilpailutuksessa sinä valitset, ketkä saavat osallistua kilpailutukseen. Avoimessa menettelyssä tarjouspyyntö on kaikkien saatavilla ja usein linkitetty Hilma-palveluun. Avoimen menettelyn kilpailutuksessa voit linkittää tarjouspyynnön ja siihen liittyvät dokumentit Hilma-palveluun. Voit täydentää tarjouspyyntöä lisäkirjeillä, sallia tarjoajien tehdä kysymyksiä ja jättää tarjoukset suoraan Pro-projektipankkiin. Rajoitetun menettelyn kilpailutuksessa sinä valitset, ketkä saavat osallistua kilpailutukseen. Voit täydentää tarjouspyyntöä lisäkirjeillä, sallia tarjoajien tehdä kysymyksiä ja jättää tarjoukset suoraan Pro-projektipankkiin. Voit seurata kilpailutuksia reaaliajassa. Kuinka monta kertaa tarjouspyyntödokumentit on ladattu, montako kysymystä tai tarjousta olet saamassa. Näin voit ennakoida tarjousten määrää ja tarvittaessa jatkaa tarjouspyynnön voimassaoloa. Kiitos, että katsoit tämän videon. Jos haluat palvelusta ilmaisen esittelyn tai tarjouksen, niin ole yhteydessä.